Hei. Perjantai, vuosi alkaa olla lopuillaan. Kävin tuossa kaupassa pyörähtämässä ja tehänpäs tämmönen, tää on varmaan sitten vuoden viimeinen kauppakassikatsaus, eli mitä sitä on tullut ostettua. Rainbown kolaa ostin, onkohan tuo sokeritonta vielä kaiken lisäksi. Ja sitten kotimaista vissyä. Vissyä on hyvä olla. Katsokaa me joulutähti. Hiukan päässyt kuivattamaan. Mutta ei anneta sen häiritä. Kotikauraleipää. Tämä on minusta todella hyvä. Todella hyvä leipä, kauraleipä. Sitä ostin kaupasta nytten. Sitten tomaattia, euro 68, 3 kappaletta tomaattia. Vähän saa pirteyttä elämään. Eli muusta rinnasta tomaanteista maustekurkkuja, 2 kappaletta, 1,5 senttiä yhteensä. Tätä tuohon. Tästä on muuta. Sitten hyviä perunoita, pestyjä perunoita. Tässä on 854 grammaa. Vajaa kilo pottuja. Meinasin nimittäin taas tehdä tuota uuden vuoden tuon perunasalaatin. Sitten Rainbown kuorellinen nakki. Mä yhden tämmösen paketin ostin ja söinkin. Enkä kerinyt tehdä siitä kyllä minkäännäköistä videota. Että jos nyt sitten sais tehtyä testivideon tai tiedähän minä. Hyvä nakki, oikein napsahtava. Napsahtaa nätisti ihan kuin HK:n nakit napsahtaa. Ihan aavistuksen on minun makuun liikaa jopa suolaa. Mutta 4,5/5. Siinä on koostumus on semmoinen aika jännä tuo massa, ainakin keitettynä. Tuli pikkusen mieleen tuommoinen juustomakkara. Niin. Kermaviili. Tää tulee siihen perunasalaattiin. Samoin kuin nämä persiljaa nippu. No talvipersiljat, kun ne ei oikein tuoksukaan edes millekään. Kananmunat alkoi olla aika finaalissa. Joten ostin niitä. Sitten tuommoista valmis kananpojan nuggetteja, eli tässähän on ne pyrstöt ja kynnet ja kannukset ja läskit laitettu tänne ja jauhettu massaksi. Ja se on erinomaista ihmisravintoa. Samaten kuin tämmöiset valmis lihapyörykät. Ihan 5/5 tavaraa. Runsas proteiini. Joo, en viittynyt ruveta nyt itse tekemään noita kumppaakkaan nuketteja enkä pyörytöitä. Keltasipuleita 3. Niitä tarvitaan. Onko mulla tippunut yksi jutska? Sitten otin rose- ja viherpippureita. Näin tämmösiä leikkipippureita, millä saa koristeltua hyvin ruokaa. Ja niin, otin sitten aromisuolaa. Tätä mulla ei ollut ja tuo käy hito hyvin siihen perunasalaattiin myöskin. Suomen parhaaksi arvostettu kahvi, Rainbow. Rainbow.
kotleria, paketti. Tuo on hyvä makkara, itse tykkää. Ja sitten pari maitoa. Joo, sit mulla on tippunut yksi tuote, eli valkosipuleita. Kokonaisia niitä yksikyntisiä valkosipuleita ostin nipun, mutta se on tuossa tippunut, kun pulkalla vedin nämä kotiin asti. Voi. No, ei haittaa. Ei haittaa. Se, ei ollut, se oli vähän semmoinen ylimääräinen ostos, mikä ei niinku tähän menyyn kuulunutkaan. Mut hei, tämmöiset ostokset nytten viimeiseksi täältä kauppoloista. Nämä on nämä vuodenvaihteen ostokset monesti samanlaisia, että ei ne paljon muutu, että on tuota kolaa ja on vissyä. Tuosta me otan jos vain saa avattua. Yhden vissyn, mulla on hirvittävä hiki. Vissylle 5/5. Riittävän ja sopivan hapokasta. On kivennäisaineita, kaloreita ei tajaa ollut yhtään ja 0 kaloria. Vähän suoloja. Ja tuota, tälläpä sitä taas pärjää. No joo. Siinä oli nyt tämä ostoskassikatsaus. Ja kertokaa vaikka kommentteihin, että minkälaisia ajatuksia teillä on nyt vuodenvaihteen viettoon. Eli onko rakettien ampumista, onko seurustelua alkoholin kanssa vai ihmisten kanssa vai minkälaiset on teidän tuota kinkerit. Ja näitä kiittää ja kuittaa näille ostoksille 5/5. Kyllä, ainakin sen verran.